Näyttely koostuu töistä vuosilta 2008-2015 ja esillä on tämmöisiä mun maisemallisempia töitä. Mä oon ihan lapsesta asti ollut kiinnostunut kuvista. Ensin taidekirjojen kautta ja sitten käynyt vanhempien kanssa museoissa ja tutustunut varsinkin ensin näihin vanhoihin mestareihin. Ja sitten lukion jälkeen oli hyvin luontevaa mennä taidekouluun opiskelemaan. Ja sille tielle jäin ja minusta tuli taiteilija. Mä maalaan sellaisia massoja tai röyhtiöitä, kasoja, sellaisia, jotka näyttää näennäisesti siltä, että ne olisi helposti tavallaan luonnossa olemassa ja helposti toteutettavissa, mutta mulla on siellä taustalla sellainen hyvin vankka rakenne, että mä pystyn irrottelemaan sitten sen maalausjäljen kanssa siinä päällä. Että aiheet on yleensä mulla sellaisia, missä on mahdollisimman paljon yksityiskohtia ja mahdollisimman paljon semmoista tilaa silmän liikkua. Mulla on jotenkin vakiintunut sellaiseksi työtavaksi kollaasien tekeminen. Mä kerään kuvia sieltä täältä ja sitten mä otan itse kuvia ja mulla on sellainen kuvapankki. Ja mulla on hirveän hyvä muisti kuvien suhteen, niin mä muistan sitten mitä mulla siellä kuvapankissa on. Ja sitten mä rakentelen niistä kaikista löydetyistä kuvista semmosia tavallaan luonnoksia. Ja ennen työskentelin leikkaa- ja liimatekniikalla, mutta nyt mä työskentelen itse asiassa leikkaa- ja liimatekniikalla, mutta tietokoneen näytöllä. Kuvamateriaali on koottu, mitäs mä sanoisin, siitä asti kun olen digikameraa omistanut, niin siitä asti olen koonnut semmoista kuvapankkia. Olin myös silloin ihan ensimmäisessä taidekoulusta valmistuessa hyvin kiinnostunut valokuvauksesta, mutta sitten mä päätin, että se ei ole mun se ilmaisuväline, että se oli liian pintaa se valokuva. Kyllä mä silloinkin yritin tavallaan rakentaa sitä semmoista tietynlaista mielikuvitusmaisemaa, mutta ei se sitten antanut saman verran kuin se vapaus, mitä maalatessa on. Ja näissä töissä, mitä täällä Didriksenillä on esillä, niin on hyvin paljon käytetty viimeisen 10 vuoden aikana mun kuvia ja mä oon matkustanut tosi paljon, asunut Ranskassa ja Saksassa ja sitten ollut ympäri maailmaa residenssissä. Ja ihan sitten käynyt vaan huvikseni kiertelemässä ympäriinsä, että tykkään matkustaa ja musta se on kauhean tärkeää mun työskentelylle. Se jotenkin, jos mä olisin vaan Suomessa, niin mä en saisi tavallaan siitä taiteellisesta työskentelystä, tai mä en pystyisi tavallaan olemaan niin laajakatseinen siinä mun kuva-aiheessa. Tää koko on valikoitunut sen takia tällaiseksi, että nämä mahtuu mun työhuoneen ovesta ulos. Ja nämä on myöskin vakiintunut sen takia tämän kokoisiksi, että se pensselijälki ja se kädenjälki tavallaan se on sujuvaa mulle sit se maalaaminen, kun siinä on sen verran pinta-alaa siinä työssä. Että pieniä töitä teen hyvin harvoin. Yksi niistä tässä on sivussa. Ja tuon mä pystyin tekemään sen takia, koska mä koko ajan ajattelin, että mä maalaan muotokuvaa semmoisesta hahmosta, joka metsissä yhtäkkiä katsoo sua. Kun metsissä kulkee, niin siellä saattaa olla sellainen olo välillä, että täällä on jotain muitakin ihmisiä tai jotain muita tyyppejä. Niin tää on sellainen. Tässä taustalla oleva on hyvin erilainen kaikilla tavalla. Että mullahan on yleensä aiheena sellaisia äärimmäisen organisiksi käsitettyjä muotoja, sellaisia pyöreitä ja kaarevia, jotka velloo tällä ympäri. Ja tässä on se vellonta kyllä, mutta tämän työn kohdalla mietin hyvin pitkään, että viittikö mä alkaa tekemään sitä, koska tajusin siinä haaveillessani siitä ihanasta murattiseinästä, että mä joudun maalaan sitten tosi pitkään kolmioita, koska noin murat muodostuu kolmioista. Ja sitten mulla meni semmoinen 3 vuotta ehkä siinä miettiä sitä, viitsinkö aloittaa sitä. Ja kyllä mä sitten lopulta viittin, kun mä tajusin, että mä kykenen siihen kolmioiden maalaamiseen. Näissä töissä on kaikissa
ehdottomasti tärkeimpänä sommittelu ja se sommittelutyö siellä niin kuin työn takana. Että mulla on aivan supertärkeää se, että se työ itsessään ei näytä niin kuin ylityöstetyltä, vaan sen tulisi näyttää mahdollisimman helpolta. Ja sen takia se maalausjälki, jotta se maalausjälki näyttäisi hyvin semmoiselta niin kuin tavallaan freesiltä ja tuoreelta ja luontevasti syntyneeltä, niin mulla on tosi tiukat rakenteet siellä taustalla sen luonnoksen kautta. Tavallaan niin kun, mä haluan, että nyt hengittää ja se pohjavalkoinen näkyy näissä kaikissa melkein joka paikasta läpi, koska mun maalikerrokset on tosi ohuita. Ja ne on kerralla tavallaan maalattu, siinä ei ole montaa kertaa käyty siinä samassa kohdassa. Et se mun työskentelytapa on sellainen, että sit kun mä maalaan, niin mä maalaan kerralla sen kohdan. Mä teen sellaisia niinku alueita valmiiksi siellä. Eli mulla on yhtenä päivänä ollut tää puutyön alla ja toisena päivänä niinku nää täällä ja sit se on ollut vaan silleen, että mihin tulee lehdet ja mihin tulee lisää oksia ja mitä jättää maalaamatta kokonaan. No heijastukset, ne on sellaisia asioita, joihin mä en edes kiinnitä huomiota. Se on ihan yhtä tärkeä kuin se ilma tai puut tai mikä tahansa, mikä se tai lehdet tai jotkut hyödyt. Tavallaan se, niin kuin se vesi on tullut sinne jotain sellaista kautta, että mä en ole laskelmannut sitä oikeastaan lainkaan. Että monesti ihmiset saa kysyä multa, että miksi näissä on näin paljon vettä tai miksi tosi monessa työssä on vettä. Sitten mä oon silleen, että onko niissä niin paljon vettä? Sitten mä huomaan, että näistä melkein kaikissa on vettä. Että se ei ole semmoinen, se on jotenkin tosi luonteva asia mulle. Semmoinen, että mä en kiinnitä siihen edes huomiota. Mutta toki se antaa semmoisen mulla semmoinen vapauden elementti, semmoinen peilipinta johonkin semmoiseen ei-esittävään. Ja sitä kautta se luo siihen maalaamiseen semmoisen tavallaan hyvin semmoisen liikkumavarallisen tilan. Ja sitten kun mulla on yhtäkkiä 1/3 tai puolet maalausta semmoista liikkumavarallista tilaa, missä saattaa tapahtua mitä tahansa, mikä on vastakohtana sille, mitä tavallaan siellä perinteisessä maisemassa näkyy, niin se on musta semmoinen hauska vapaus siinä itse maalauksessa. Itselle kaikki työt on tavallaan suosikkeja, jotka pääsee sen seulan läpi, että ne on valmistettu, ne on valmistunut ja ne on esillä jossain. Ja sitten mä oon tavallaan irti niistä ihan kokonaan. Et mä oon tehnyt sen työn, mutta mulla ei ole enää siihen mitään muuta suhdetta kuin se, että mä katson, että miten mä oon sen tehnyt. Ja mä oon sen tehnyt kyllä, mutta se ei tavallaan ole semmoinen, että se olisi jotenkin tässä hetkessä minussa, että se on mennyt, että tällainen oli. Ja täällä näyttelyssä mun suosikkityö on, jos se täytyy kertoa, on itse asiassa murattityö, joka me nähtiin just tuolla. Ja se on sen takia mun suosikki, koska se on äärimmäisen esittävä ja äärimmäisen epäesittävä. No tässä esimerkiksi tämä työ, joka nyt on tässä näin, niin suuri mysteeri myös minulle. Että en tiedä tavallaan, missä se on tullut ja miksi se on tollainen, mutta muistan, kun aloin tätä rakentamaan, niin tavallaan halusin semmoisen lähtökohdan, että on semmoinen kummallinen ukkosta entäilevä valo ja taustalla ei ole se sininen taivas tai ei semmoinen valkoinen taivas, semmoinen läpivalaistu juttu, vaan että siellä on sellainen tavallaan sellainen ihmeellinen valo läpi siinä työssä. Sitten jostain syystä mulla tuli mieleen, että tänne sopii tällainen elementti. Mä en tiedä mikä tää on. Tää on yksi luonnon elementti mun mielestä. Ja sille tuli siis kasvot vähän, en koskaan maalaa kasvoja yleensä mihinkään, koska ne vie helposti sen katseen vaan siihen. Nämä on tämmöisiä hassuja juttuja, joista mä tykkään. Jotkut näkyy jossakin ja muuttuu joskus muuksi.